Hello, nyt on sunnuntai ja mä tulin just mun poikaystävältä, mä olin siellä yötä. Ja meikkasin, söin aamupalaa ihan perus, kello on nyt 11. Ja tänään on ihan rento päivä. Mä kävin tällä viikolla 3 päivää sitten viisaudenhampaan poistoleikkauksessa. Vielä ehkä pientä turvotusta näkyy, mutta siis pääsin ihan supervähällä. Ei ole tullut mitään ongelmia ton jälkeen, mutta en uskalla vielä tänään mennä treenaamaan. Tänään ei tapahdu mitään ihmeellistä. Mä ajattelin ihan pitää tämmösen niin kuin mun vakkari sunnuntain eli elämänjärjestykseen päivän. Eli siis mä teen kaikki työjutut sille mallille, että mä olen rauhassa töissä sit ensi viikolla. Sitten mä myös ajattelin siivota, pestä pyykkiä, tämmöstä perus. Mä laitoin myös eilen mun Instagramiin, käykää seuraamassa mua ja sitten vielä seuraa by Jenni Tuominen, niin laitoin sinne kysymysboksin, että saatte kysyä, niin mä vastaan tässä tällä videolla. Mä ajattelin vastata nyt tässä jo ekaan kysymykseen. Tosi moni kysymys liittyy tuohon asumiskuvioihin. Eli mä oon täälläkin sanonut, että odotan tosi paljon sitä, että päästään muuttamaan yhteisen tai siis saman katon alle. Niin suunnitelmana on siis kyllä löytää meille kaksio. Semmosia kriteerejä, mitä me haluttiin, niin ydinkeskustan alueelta. Me ollaan molemmat täällä töissä ja viihdytään tosi hyvin. Meillä ei ole autoa eikä olla sitä hankkimassa ainakaan nyt hetkeen. Sitten molemmat tykkää sikana vanhoista taloista, niin se oli ainakin sellainen toive. Ei nyt välttämättä kriteeri, mutta kuitenkin aika paljonhan tässä keskustan alueella on vaan näitä vanhoja. Ja sitten myöskin, että on niinku suht tilava, mutta niinku tiedostetaan se, että ei ole järkeä ottaa ihan sikakallista vuokrakämppää, että niinku yritetään vähän niinku pitää ne kriteerit silleen matalana, että saisit säästettyä omaan asuntoon mahdollisimman paljon, eikä maksaisi nyt sitten niin kuin vuokraa jonkun toisen pussiin. Mutta tästä mä kerron sitten lisää, kun tulee ajankohtaiseksi. Ja varmasti tuu näyttämään täällä sitten kyllä niin kuin kaikkea asuntoon liittyviä juttuja myös. Mut nyt mä aloitan siivoamaan. Täällä kämpässä näyttää niin hirveältä, että mä edes kehtaan näyttää tätä. Tuolla on muuten ihan super ihana sää, oikein sellainen keväinen tänään. Ajateltiin, että voisi käydä iltapäivällä jollain kävelyllä. Mä sain tämän keittiön siivottua, tää on ihanan näköinen, kun tää on vihdoin siisti. Tää on jotenkin niin pieni, että tää menee helposti sotkuun. Ja sitten tää puoli on vielä tekemättä. Mä siis imuroin jo ja pesin eteisen lattian ja vessan, mutta täällä on tällainen tavarakasa. Mulla on tällainen Ritualsin huonetuoksu. Tää on tää Sakura. Näistä tuoksuista, niin tää on ihan superkiva. Ja tätä on ihana laittaa sitten puhtaaseen kotiin. Mä sain nyt siivottua ja mä vaihoin myös paidan vähän tämmöiseen siistimpään. Niin mä ajattelin, että nytten, kun tää koti on siisti, ja te olette aina kysynyt tosi paljon kotijuttuja, niin mä ajattelin, että mä esittelen tän nopeasti tän mun yksion tässä samalla videolla. Mä siis ihan vaan näytän, miltä täällä näyttää nytten, että en sen tarkemmin tähän syvenny, mutta ajattelin, että nyt olisi hyvä aika myös esitellä tämä. Mä en nyt näytä tätä eteistä sen tarkemmin, koska täällä on enimmäkseen mun poikaystävän tavaroita, mutta tossa on siis kylppäri ja tuolla on toi yleinen tila ja sitten tässä vasemmalla on suurin osa mun vaatteista kahdessa tämmöisessä rekissä. Ne oli täällä valmiina. Mutta tässä on sitten tää yleinen tila, eli oikeastaan tää loppukämppä. Mä voisin ekana näyttää tän keittiön, eli se on tässä oikealla. Tää on mun mielestä ihan sikakaunis, tosi kompakti, mut tosi niin kuin näppärä. Ja tässä on tällainen induktioliesi ja sitten tosi isot nämä laatikot. Niin tänne on kyllä saanut niin kuin yllättävän hyvin kaikki mun astiat. Sitten tässä on saareke, joka mua ehkä häiritsee eniten, koska tää on ihan eri värinen. Mutta tästä on kyllä sikana hyötyä, koska tänne saa tosi paljon tavaraa ja tässä pystyy myös syömään. Sitten tässä vasemmalla mulla on työpöytä ja sitten vaaterekki ja tuolla on kirppisvaatteita tuolla pussissa. Mutta tässä mulla on mun työpiste ja sitten tuolla on vähän meikkejä noissa laatikoissa. Sitten mun lempparijuttu täällä on tää lattia. Tää näyttää mun mielestä superkivalta ja se on ihana, kun se on noin tumma. Niin se tuo tosi kivasti väriä tänne muuten aika valkoiseen asuntoon. Sitten tässä on vielä toi mun iso peili ja sänky ja sitten tuolla on mun toi Samsungin telkkari.
kylppäri, ja mä en nyt näytä sen tarkemmin. Se on ihan tosi perus ja tosi pieni, ja se on kyllä rempattu. Mulla on siitä TikTokin puolella monta esittelyä. Ja siis ihan semmoset peruspeksit tästä, niin tää on etutöölössä 24 neliöä. Vuokra siinä 800 euron keppeillä. Mua ärsyttää mun hiukset, niin mä laitan ne nyt kiinni, mutta mä ajattelin, että mä voisin taas vastata yhteen kysymykseen. Ja aika paljon te kysytte niin kuin kouluun liittyviä juttuja, mikä on tosi kiva. Mähän oon nyt siis valmistumassa Jyväskylän kauppiksesta. Mulla on siis nyt niin kuin 5. vuosi menossa. Ihan aikataulussa ollaan, ehkä vähän jopa eellä. Kysymys oli siis, että pääsinkö mä papereilla vai todistuksella sisään? Ja tää mun kouluun pääsy oli siis vähän tällainen monimutkaisempi prosessi. Mä pidin siis yhden välivuoden ja sit mä hain ykkösvaihtoehtona tonne Jyväskylään kauppikseen. Ja sit tuli noi tulokset niinku todistusvalinnasta, niin mä olin niinku sijalla 5, varasijalla. Ja sitten mä en uskaltanut luottaa siihen, että se siitä liikkuisi. Ja mä olin käynyt siis valmennuskurssilla, niin mä menin sit myös pääsykokeeseen. Pääsykoe mä menin mulle niinku ihan superhuonosti, mä tiesin, että sillä mä en tuu pääsemään sinne. Sitten mä vaan odottelin, mä muista kauan siinä meni, mutta odottelin sitä, että pääseekö mä sillä jonolla. Ja mä onneksi pääsin sitten, ne liikkuikin sitten loppujen lopuksi niin kuin aika nopeasti. Niin pääsin sitten siitä 5. varasijalta kouluun. Mä makasin vaan hetken sängyssä ton mun siivouksen jälkeen, mut nyt mä oon kuvannut 3 TikTokia, koska mä en oo siis julkaissut siellä ikuisuuksiin yhtään mitään. Multa siis pyydettiin tarkempaa esittelyä tästä laukusta, niin mä kuvasin näistä molemmista esittelyt TikTokiin. Ja sitten tässä on ring light settingi, eli tässä mä kuvasin sitten pari semmoista asuaiheista videoa. Mut oon siis tosi tälleen fiilispohjalta tehnyt nyt tätä somea niin kun mä aloitin työt, mutta mä haluaisin kyllä nyt löytää sellaisen niin kun hyvän balanssin, että myös niin kun mun some olisi aktiivinen, koska mä tiedän, että monet kuitenkin kaipaa tai sit haluu nähdä mun juttuja, mikä on ihan super ihana juttu, niin totta kai mä haluan sit myös niin kun jakaa mun arkea teille, ja se on mun mielestäkin tosi kivaa. Hyvä, kun mulla vaihtuu koko ajan vaatteet tässä. Mä nyt kuvasin noita TikTokkeja, niin mä heitin vaan tämmösen neuleen päälle, mut mä ajattelin, että mä voisin taas vastata pariin kysymykseen. Tää oli hauska, että jos mun pitäisi esitellä itteni mainitsematta harrastuksia, töitä tai opintoja, niin miten mä tekisin sen, niin tää on oikeasti aika paha, koska yleensä tulee just ekana sanottua joku noista, mut jos mä nyt kuvailen mun luonnetta, niin mä oon tosi ekstrovertti. Mun mielestä mun kanssa on tosi helppo tulla toimeen ja mä oon hyvä uusien ihmisten kanssa. Mä kaipaan tosi paljon vaihtelua mun elämään, että mä en jaksa pitkään niin kun samaa. Ja siksi ehkä tää somejuttukin on mulle sopiva tohon niin kun töitten rinnalle. Mä oon myös tosi sellainen huolehtivainen, että mä kiinnostaa tosi paljon muiden asiat ja mä aina haluan auttaa ja aina välttis mun apua ei kaivattaiskaan, mut silti mä saatan antaa jotain neuvoja. Tosi vaikea kyllä oikeesti kuvailla, jos ei saa sanoa mitään noista töistä, harrastuksista tai muista. Sitten toinen tällainen niin kun muhun liittyvä kysymys, niin missä mä haluaisin olla 5 vuoden päästä? Tää on tosi paha. Mä oon silloin 29-vuotias, eli se on vähän siinä ja siinä, että mitä mä toivoisin, että mulla on silloin. Et toisaalta mä koen, että 5 vuotta on aika lyhyt aika. Mä oon vasta hypännyt työelämään, mä vasta nyt valmistun. Et sinänsä mä haluaisin niinku ehkä keskittyä uraan jonkun aikaa. Mut sit taas periaatteessa kyllä mä siinä 30 kieppeillä haluaisin ehkä just, että mulla olisi no ainakin omistusasunto, sen mä haluaisin, että se olisi 5 vuoden päästä. Sit tosi vaikea sanoa, että oisko jo mennyt naimisiin, oisko lapsia, en tiedä. Siis tosi hankala toi 5 vuotta. Mut jos mä sanoisin, että 10 vuoden päästä, niin sit mä haluaisin kyllä, että noi kaikki ois jo. Mutta voi olla, että mä oon tässä samassa pisteessä 5 vuoden päästä ja sekin on kyllä tosi ok. Nyt mä ajattelin editoida noi mun äsken kuvaamat TikTokit. Ja Karin pitäisi tulla tänne jossain vaiheessa. Me vähän puhuttiin, että käytäis kävelyllä. Ja ehkä tossa regatassa, vielä kun se on noin lähellä. Niin se olisi ainakin kiva sellainen iltaplääni. Jep. Käytiin tuolla regatassa ja oli ihan super hyvää noi kaikki pullat ja kaikki, mutta jonotettiin sinne joku reilu 1,5 tuntia. Siinä on kyllä aina sika pitkä jono ja tuli kyllä aika kylmä, mutta oli sen arvosta. Ja nytten mä oon ite loppuillan vaan tässä kotona. Mun kaveri tulee käymään tässä ja se lainaa multa pari vaatetta. Mun vaatekaappi on aina avoin mun ystäville, niin sieltä saa aina käy hakemassa jotain, jos tarvii. Me ajateltiin katsoa myös tässä Love Islandia ja Karri käy salilla vielä, mut sittenhän vielä jotain ruokaa ja mä katson huomisen vaatteet ja alan menee nukkumaan.
Mä sain myös kysymyksen, että mitä eroa on kauppiksessa ja oikeuksessa opiskelussa. Ja Karri on siis oikeuksessa ja mä oon kauppiksessa. No mä sanoisin, että ekana tulee mieleen, että meillä on paljon enemmän tenttejä, että teillä on sitten enemmän taas niinku ryhmätöitä. Niin se on varmaan ensimmäinen, mikä tulee mieleen. Ja sitten taas teille ei tunnu, että teillä on yhtäkään tenttiä. Mutta ei sekään varmaan tietysti ihan pidä. Jep, siis riippuu tosi paljon pääaineesta, mutta esim. Mulla niin ei ole ollut oikeastaan ekan vuoden jälkeen tenttejä. Ja sitten toinen iso ero ehkä se lukemisen määrä. Että meillä on paljon niin kuin enemmän varmasti niin kuin tentteihin sitä niin kuin luettavaa materiaalia. Niin, ja ulko-opettelua. Ja sitten yksi, mikä kanssa tulee mieleen, että meillähän ei ole mitään pääainetta. Ja teillä on pääaineet ja sivuaineet, eikö niin? Ai, mä luulen, että teillä on joku pääaine. Okei, no siis meillä kyllä on. Ja se on niin kuin aika vahvasti siinä, että kaikki käy vaan ne niin kuin tyyliin ekana vuonna jotain samoja. Ja sitten muuten siitä eteenpäin niin kuin 4 vuotta niitä omia. Me katsottiin tuossa just jakso Love Islandia, tota UK-versiota. Toi on ihan mun ylivoimainen lemppari. Ja nytten mä pesen meikkejä, kello on joku 9. Karri lähti käymään kaupassa ostaa meille vielä iltaruokaan tarvikkeet, niin tehdään kylmä savolohipastaa. Sitten mennään kyllä nukkumaan. Huomenna on sitten uusi työviikko. Mutta tää oli nyt tosiaan vähän tämmönen erilainen video. Toivottavasti tykkäsitte tämän tyylisestä, että mä vastailin noihin kysymyksiin vähän tässä päivän mittaan. Musta olisi ehkä kiva tehdä tämän tyylinen joskus uudestaan. Ja mulle saa laittaa kysymyksiä koska vaan. Muistakaa seurata mua myös Instagramissa. Siellä on enemmän semmoista arkista höpinää ja ylipäätään mä jaan enemmän mun arkea siellä. Ja sitten myös tilata tää kanava, niin näette sit jatkossakin näitä mun uusia videoita. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa videossa. Heippa! Thank you.